ましょう。Tiedät, mikä on termodynaamisen lämpötila-asteikon ja kansainvälisen ITS-90 lämpötila-asteikon ero? Tietenkin mä tiedän. Se on normaali. Kaikkihan sen tietää. Okei. Opetettiin ykkösluokalla. No mikä se ero? No en mä nyt muista, kun se ykkösluokalla opetettiin. Termodynaaminen lämpötila-asteikko perustuu veden kolmoispisteeseen, mutta ITS 90 lämpötila-asteikko kansainvälinen lämpötila-asteikko, mikä perustuu eri metallien jäähdyttämislämpöihin. Eikö se ole mielenkiintoista? Just kun tehtiin tuommoista paskaa. No niin. Sen painolla.